Tälleen uskottomana ja uskomattomana ihmisenä ei moni varmaan luulisi, että mä dikkailen hautausmaista, mutta that's the case! Dikkailen ihan äärimmäisen diipisti hautausmaista ja sääli, että siellä ei useampi ihminen käy, sillä talvellakin on kunnossapito vissiin tossa ainakin. Oon mä siellä muutaman kerran käynyt, mutta se on vähän paha, kun siellä ei ole tuttuja ollenkaan, niin ei tuu silleen käytyä, mutta kaunistahan siellä on omalla tavallaan. Ja hirveän maanläheistä. Maanläheinen elämä, kun puuttuu tästä nykyelämästä silleen aika rankasti. Et kun on vaan niinku telsunkin tapittamisesta pitää saada jotenkin maukkaampaa ja joo, no käykää hautausmaalla, se piristää oikeesti ja siellä on mukava käydä. Vaikka ei olis tuttuja, niin kattelemassa ainakin hienoja hautakiviä. Tuollakin on tosi siistejä. Esimerkiksi Phoenix-lintu ja sit yhdessä on kaikki elementit ja yhdessä on kaikki aurinkokuntamme planeetat siinä hautakiven ympärillä. Tosi siistejä kiviä. Käykää tsekkaamassa.